joo, sillä lailla, että saan tota noin niin, niinku postaustaan sulkan. Pitun makeen näköinen katu, mitä kävelee saatanasta paloja ja kalliita autoja ympärille. Ja tää on niinku tota, toi haaste, toi, mikä helvetti se on, toi majautto haaste. Ihan helvetin mielenkiintoinen haaste. Kattokaa vittu ympärille. On kyllä kaikki. Kyllä on hienoa. Joo, että elikäs tota sillä, että kysykää ihmeessä, jos haluatte näitä haasteet lisää. Kyllähän näitä tehdään. Joo, moi.